Äkkiä! Sori kundit, meinasin myöhästyä. Tääks on se meidän vaunu? Ei kun me pantiin pyörät matkatavarana. Ai, minä en voi ottaa kuule ollenkaan semmoista riskiä. Ja. Avitattu. Hyvä. Mikäs tämä on? Juna. Jaa, tämä on polkupyörä, herra konduktööri. Tällaista on vietävä tavaravaunuun. Minkäköhän tähte? No määräykset on sellaiset. Ai jaha. Ai herra konduktöörikö on siis sitä mieltä, että meikäläisen pitää luopua tästä ihanasta perhekalleudesta vaan sen tähten, että byrokratian sääntöä pystytään noudattamaan. No saattehan te sen perillä takaisin. Ei se ole ollenkaan niinkään varma. Kyllä se tavaravaunussakin menee perille saakka. Aivan. Siinäpä se piileekin se toinen vaara. Mikä vaara? No se vaara, että tämä pyörä tosiaankin menee perille saakka. Kun minä itse ajattelin jäädä pois jo huittisissa. Katsopakas, kun tämä pyörä ei tosiaankaan osaa siis puhua. Ei se voi kysyä keneltäkään, että anteeksi, ollaanko nyt mahdollisesti oikealla pysäkillä? No onpas tämä nyt hankala. Eiks oo? Voittehan te panna siihen osoitelapun roikkumaan. Ei se auta sekään, ei auta. Nimittäin tämä pyörä ei osaa myöskään lukea. Entäs sitten, jos se jää pois väärällä pysäkillä keskellä tuntematonta maalaismaisemaa? Kuka siitä sitten huolta pitää? Ja millä minä sen hajen, kun ei ole pyörää millä hakea? Sano sinä, senkin byrokraatti.